No niin, se olisi nyt viikonloppu sitten alkamassa ja mä olin tänään kesäkengillä liikenteessä tuo pakkasessa, mutta mulla oli villasukat ja tuntuu, että on aika jalat on hionnut jonkun verran täällä. Kun jalat on hikoillut tuossa sisätiloissa, kun on villasukat alla kengissä, niin kyllä on sukat hikoillut. Oikein märät on hikiset ja märät sukat. Että on vähän jalat hikoillut villasukissa. Villasukatkin on aika semmoset hikisen märät villasukat. Jalat vähän hikoilee, vaikka on kesäkengät jalassa. Ja sellaista. Ja nyt alkanut viikonlopun riemut, jes. Yes. Ei tarvi herätä 5:ltä, ei 6:ltä, ei 6:30, vaan saa nukkua oikein kunnolla ja valvoakin aamuun asti. Tällaista. Tossa kävin Sivassa nopeesti. Kun hain postipaketin, niin samallahan mä ostin tätä tähän iltaseen illalle. Kattokaas, mitä mä ostin iltaseen. Sweppes. Ja Napapin sangarit. Alan trinki juomaa. Jee. Tänne vaan laitetaan juomat tänne näin. Ai, lantrinki juomaa. Jee. Lantrinkiä. Tänne vaan. Tosta mä pääsen ottaan heti. Mä otan tästä heti valkosipuli juustopatonkia. Otetaan kohta tää lahjoituspakettia, minkälainen mikä se tuli. Otetaan tota. Ja kyytipojaksi otetaan valkosipulipatonkia. Valkosipulijuustopatonkia ja siihen sitten ruuaksi syödään kotijuustoa. Valkosipulipatonkia ja kotijuusto. Näin, hienoa. Tästä se viikonloppu sitten lähtee käyntiin. Tästä sitten vaan. Ja katsotaan, mitä postipaketti syöksee meille tässä. Tämmönen postipaketti. Ja posti sanoi, että tää on repeytynyt. Tosta se on repeytynyt. Ja keskeltä tästä osoitteen ja nimen kohdalta se on repeytynyt. Posti on vähän pelannut jotain jalkapalloa tällä paketilla. Niin lähdetään katsomaan, että mitä tää sisältää. Onko täällä mitään kirjettä? Joku lappu täällä on. Tämmönen lappu, missä on Nalle Puhin kuva. Nalle Puh. Tee testivideo näistä. Ei mitään muuta. Mä en oo tällaisia aikaisemmin maistanut. Nää on Brain Blasters. Jossakin vaiheessa voidaan maistaa. Arvostellaan tämmöset kirpeet. Nää on tämmösiä kirpeitä laishia, mitä mä oon joku tällaisia. Ei oo niitä imeskelykarkkeja. Ja sitten on toiset oli tällaisia ihmeellisiä noi. Mut sitten on punainen Brain Blaster. Ja sitten on tällaisia tollasia punaisia, mitkä tossakin kuvassa on tollasia. Nyt on kaksi erilaista aivokarkkia. Brain Blaster, aivokarkkia, mitä nää sitten on. Maistellaan tällaisia jossain vaiheessa. Tulee testiä, kiitoksia. Kiitoks näistä oikein kovasti. Testiä tulee. En ole aikaisemmin hirveästi näitä maistellut, niin kohta sitten jossain vaiheessa maistellaan. Ja näistä kun katsoo tänne pohjalle, niin täällä on E-koodia. E140, E100, E171, on tässä toi E330 sitruunahappa löytyy, E7, E471 löytyy ja näitä E-koodia nyt löytyy jonkun verran näistä. Ja nää on aika sokerisia nameja.
Joo, ei mitään muuta kuin oikein hyvää viikonloppua. Nyt sitten päästään miettimään viikonloppua tossa ja tällaista. Ja sit mä otin vielä tabletin tänään mukaan. Mulla oli tablettikin tänään tuolla käytössä mukana, niin tollasta. Niin mä lähden safkaamaan tästä tätä ja niin sanottua valkosipuli juustopatonkia. Ei muuta kuin herkuttelemaan. Maistuisi varmaan sullekin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvää viikonloppua tähän.